koe sitä, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa, niin miksi edes taistella sen eteen, että jos se taistelun tulos on silti huono. Mitä te teette? Mä annetaan tässä palautetta ja kehittämisideoita tähän kuntien palveluihin. Laitamassa tänne, että nuoret eivät tiedosta vaikuttamismahdollisuuksia. Oppilaskunta tai mikä nyt sitten on yrittänyt sitä asiaa ajakkaan. Sitten kun se ei mene läpi, niin sit se ei ole enää niin hyvässä kuvassa sen takia. Nuorten mielipide on kuitenkin tärkeää ja pelkkä kuuntelu ei riitä. Että minkä takia meiltä tiputetaan ne pinka alimmaiset ajat eikä meitä vittä miettiä ollenkaan, että meilläkin on muuta elämää. Aikainen vuoro varmaan syynä on siinä, että aikuisten pitää olla töissä ja lasten jälkeen harrastaa. Tämä myöhäisyystikin voi ottaa alkokäsittelyyn.